1 rallikausi päätettiin vauhdikkaasti 75-vuotissynttereiden kunniaksi Pertunmaalla, jossa vähälumisissa maisemissa ajettiin 120 autokunnan alueralli. Näissä kyläkilpailuissaan yritys on usein tosi kovaa, kun puolitutuilla teillä ajetaan täysillä paikkakunnan rallimestarin tittelistä. Kilpailijoita toki tulee hieman kauempaakin, kuten Petri Kumpulainen, joka täällä ajoi vaihteeksi Toyota Starletilla. Ekalla pätkällä oli tiukat perättäiset oikea pellolle ja vasen metsään, jotka tuottivat aha-elämyksiä muun muassa tässä Jani sekä Janne Varikselle. Seuraavana Kai Forsberg Harri Valtosen kanssa tekee kunniakierrokset pellolla. Tulosten puolesta näin lyhyessä kisassa ei ole varaa näihin kuviointeihin, vaan kaiken on osuttava nappiin. Hieman edempänä talvikeli yllättää Lauri Mattilan. Vierellä istuva Simo Viinanen joutuu toteamaan kuljettajan menettäneen ajoneuvonsa hallinnan. Turman taiteilee kieli keskellä suuta, pitäen golfin pitkään vielä jotenkin oikeassa suunnassa, mutta lopulta kädet loppuvat kesken. Kauden päätöskilpailu veti mukavasti väkeä reitille, etenkin tässä nypyn ylikirraavassa oikeassa yleisöä oli kuin F-Cupin kisoissa. Petri Kumpulainen joutui piirtämään ajolinjat, eikä näin ollen päässyt voittokamppailuun, vaan voitosta ajettiin suuremmilla lähtönumeroilla. Tommi Luostarisellakin oli vielä liukasta, kuten kuvasta näkyy. Ehkä tilanne nopeuskaan ei ollut aivan kohdallaan. Vanha herra Jouko Pärttykin erehtyy tien geometrian suhteen. Ei ole etupyörä. Vanha mies, kun ne ajattaa vielä ulos perin. Se oli liukas keli suisti auton ojaa. Niin on. Jauri Mattilan Mika Myllyllällekään paikka ei ollut tuttu. Timo Viskari ajaa vain voitosta, mutta aina ei voi onnistua. Ja näin Mika Krouvi painaa starretin kyljelleen, mutta matka pääsee ripeitten nostajien ansiosta jatkumaan. Antti Ripatti onnistuu pääsemään tienpistolle ja selviää siitä jatkoon. Sitten Timo Pulkkinen karauttaa Mitsun ojaan asti ja kyllä neliveto painaa nostajien käsissä niin paljon, että aivan minuutissa ei jatkoon mennä. Ja näin siinä sitten heittää Timo Jarno Teittinen eskortin tyylipuhtaasti nurin. Jyrki Lehtinen kääntää perän edelle ja selviää vammoitta jatkoon. Samat kuviot kuin Lehtisellä on mielessä myöskin Timo Rantamäellä, joka esittää nämä kuviot alempana olevalle yleisölle. Jokaiselle jotakin tyyliin.
tämä rallikielellä kaato vai käytetäänkö telinevoimistelutermistöä, kun auto pyörähtää nokan varassa? Varoittaja tekee kuitenkin hommansa uhrautuen, vaikka seuraava kilpailija on ajaa päälle. Tässä sitten Tommi Parviainen käy antamassa tasoituskierroksen. Juha Pentti on tässä seuraavana peruutteluvuorossa. Sitten tarvitaankin jo nostoapua, kun Tommi Kattelus on vuorossa. Ei muuten, mutta kun jäi puuhun kiinni. Ja kolmen perättäisen ulosajoputken täydentää tässä seuraavana startannut Jari Tilli. Markku Alppirinen oli käynyt jo jossain pöksäyttämässä puuhun konepelistä päätellen, ja tässä heitetään sitten eskortti totaalisesti nurin. Monen näköistä spraymaalia näyttävän sitten testattaneen tuossa auton pohjassa. Kimmo Penttilän numeroa voi tarkastella mistä asennosta hyvänsä. Se pysyy 111. Sitten pieni pätkä Jarkko Ruutin ja Osmo Kuisman Volvon kyydissä. Ensin on suunta hieman hakusessa ja arvokkaita sekunteja tuhraantuu. Sitten nokka oikeaan suuntaan kohti äskeistä nyppyä oikeata. Tiukaltahan tuo mutka näytti. Lopuksi vielä yksi peltovinkkeli, jossa nähtiin erikoisia ajolinjoja. Keijo Lehtinen oikoo merkit matalaksi. Ja Vesa Rajalalla on täysi työ pitää pösötiellä. Jukka Nenosella on aikaa parkkeerata talpotojaan sen verran pitkäksi aikaa, että palkinnot jaetaan toisille. Tommi Vihavainen saa tällä vauhdilla noutaa suurimman pytyn. Pekka Ruutin ajaessa kakkoseksi ja Mika Rantasen kaasutellessa kolmanneksi. Tuomo Latvanen yrittää pysyä museaudilla nykyautojen vauhdissa tarkoilla ajolinjaleikkauksilla. Ja Marko Kaijan sinkko tekee samat myöhemmin, mutta auto lähtee omille linjoilleen lähennellen jo kuvaajaakin. Sitten Lempäälään, jossa ajettiin kauden ensimmäinen F-Cupin osakilpailu.
Koska Pirkanhovirallissa oli monia tapahtumapaikkoja, otimme tälle Crashmasterille niistä muutaman, jotta kyseinen ralli ei täyttäisi puolta tulevasta F-Cup-koosteestamme. Kisan ulosajothan ajettiin jo ekan pätkän ekassa mutkassa, mutta tässä näytteitä kakkospätkän loppuosuudelta, jossa lipsumiset aloitti Heikki Koskema. Koskemahan tuli Rauno Hurskaisen kanssa viime kauden päätöskilpailun kuvatuimmaksi kaatajaksi silloisen ykköspätkän maalimutkassa. Tom Österman oli nyt liikkeellä Petri Ikosen kanssa, joka ei vielä ollut tottunut toppuuttelemaan Tomppaa tarpeeksi. Nyt suistu oli kuitenkin pehmeä. Mikko Eek Esa Ekolan kanssa saa tässä Volvon nurin asti, mutta matka pääsee jatkumaan. Tässä puolestaan huimistelee Arni Mertanen. Timo Sippolalla tilanteita piisaa, mutta suistumiset veroittavat menoa. Seuratkaa Repskan puolesta vetoakselia, kuinka pitkälle pösöllä pääsee näin tipottavalla akselilla. Ari Pulkkinen tässä numerolla 185 ulkoilee seuraavan. Tyylikkäästi sitten paikan toiset voltit esitti Jarno Häkkinen. Hieman modifioidulla startilla päästään kuitenkin jatkamaan matkaa. Tässä tasanumerolla 200 samaa yrittää Jari Toivonen, mutta homma jäi hieman puolitiehen. Tapahtumapaikaksi nelospätkän risteysalueen, joka tarjosi upean katseluosuuden. Ensin tiukka pelto vasen ja perään alle taittuva mailanlapavasuri. Kumpulaisen Pete näytti jälleen iskukykynsä talvikilpailuissa ja otti täältä tärkeän avausvoiton. Nyt voitto on entistä arvokkaampi, kun MM-rallien tyyliin kärkimiehet saavat itse valita lähtöpaikkansa seuraaviin kilpailuihin. Yleisön kannalta hieman ehkä kuitenkin sekavaa. Jukka Hiltunen ajoi sekunnin päähän kakkostilasta aluksi röpöttäneellä starretilansa. Täällä nelospätkällä starretti kuitenkin kulki jo komeasti. Kakkoseksi hän edelleen ajoi Miki Sjöberg, joka Bemarilla oli samalla isomman luokan voittaja. Vinkkeli pääsi niin sanotusti hyppäämään silmiin. Jari Kankaanmäki ei havaitse peltovasuria, vaikka siinä on pieni ohjaava siimakin. Se
Seuraava auto tulee jo takaa, mutta nätisti mies päästää takaa tulleen Ari Aaltosen ohitseen, kun näissä kisoissa minuutin tasoitushangessa pilaa kuitenkin jo oman kisan. Mika Leimuranta tuli vauhdilla risteykseen, mutta sitten ilmeisesti ratti karkasi käsistä pehmeässä hangessa. Antti Mattilan eskortti pysähtyi tehokkaasti, mutta siihen tarvittiin luonnon apuja. Muut Lempäälän tapahtumat nähdäänkin sitten F2-koosteelta sarjan päätyttyä. Ja Lempäälästä siirrymme sitten nuorten ja naisten SM-sarjaan, josta emme enää vuosiin ole tehneet omaa koostetta osanottajien vähäisyyden vuoksi. Loppukaudestaan sarjassa ajaa enää muutama kymmen kilpailijaa. Akuralli oli sarjan kolmas osakilpailu tänä vuonna. Pistejohdossa oleva Marko Nieminen kärsi nyt lähtönumerosta, kun taivaalta tuli jalkarätteen haitaksi asti. Tapahtumia piisasi melko mukavasti, kun suojaavaa lumikerrosta oli tullut talven aikana reilusti. Jari Iivari sekä Jarno Peltomäki vievät meitä nyt Opel GSI:llä kakkospätkän peltomutkiin, jossa ohjelmaa riitti. Ja tässä antaa sitten muille tasoitusta heti Aki Mansikkamäki. Ja seuraavana sukeltaa hangen syleilyyn Mikael Lindberg. Lady Cupissa ajava Kristiina Valme säikähtää perusteellisesti, kun starretti nousee kahdelle pyörälle. Olli-Pekka Alastalo joutuu turvautumaan puolestaan nostoapuun. Vesa Mikkolakaan ei saa polua taittumaan ahtaassa mutkassa. Jouni Kaskinen täräyttää Cosworthilla hankkeen niin, että puskuri irtoaa. Ja etteikö rallikansa olisi liikunnallista? Kyllä monet penkkiurheilijat saavat ottaa oppia, ovat paljon laiskempia. Tässäkin on ilmeisesti menossa kuka ekana nostamaan kisa. Sami Rihto olisi lähtenyt kyllä pyörimään pitkälle ilman suojavalleja. Kolmospätkän maalissa oli tiekirjaankin merkitty putoava vasen, joka yllätti monet kuljettajat, muun muassa tässä meille Incar-kuvaa tarjoavan Jari Iivarin. Kuvauksia meillä on kuitenkin tästä paikasta vain alkupäin autojen osalta. Erno. Jari. Harmittaako? Harmittaa. Tuleeko lykkääjiä? No perkele, mä alkaa itse täältä rupia nostamaan. Perkele, kun luistaa. Tuli lunta jostakin ihan sikana sisällä. Mieltä puuttuu lasit. Aura-auton roolista huolimatta Marko Nieminen otti toiseksi korkeimmat pisteet ja säilytti johtoasemansa talvikauden päätteeksi. Mika Kosusella oli kovaa yritystä ja Juuso Pykälistönkin kellutuksen mukaan hän tuli kovempaa kuin Nieminen täällä kolmospätkän lopussa. Mitä tuolla tyylillä oli aika? Oliko parempi? Kolme vissiin oli parempi. Tämän pätkän nopein oli kuitenkin Pekka Turunen, joka rellulla taittoi tähän maalimutkaankin tosi vauhdikkaasti. Tämän osakilpailun voittoon ajoi tässä rauhallisesti tuleva Juho Hänninen. Timo Hietikko tulee seuraavana laveasti eskortilla.
Samoin Mikko Kortesuo Astral. Annu Hirvijokea alkoi hirvittää kesken ajon ja sekuntia kuluu autoa vekslatessa. Edikapin kolmanteen perättäiseen osakilpailuvoittoon ajoi Tiina Sievinen vihreällä Opel Asconalla. Ja Sievisen mentyä otetaan lemmikit mukaan ja katsotaan vauhdikas talvikisa salaatti, eli sattumia sieltä sun täältä. On se yritettävä. Koita joutuu. Come on.
Tasoitusta viivalle ja sammuttaa autonsa. Otetaan uuden kerran. Ne kaveri sieltä autosta noussut pois, että otetaan ihan alusta. Siinä oli kyllä kuva. Onnistutko? Joo, totta kai. Kesäkausi aloitettiin SM-rallien osalta Valtikkarallilla, jossa olosuhteet olivat yleisöystävälliset. Numerolla 1 talvikauden voittojensa ansiosta starttanut Juuso Pykälistö aloitti VRC Corollalla varovasti, nostaen vauhtiaan kuitenkin loppua kohden. Vasti Lindholm Peugeotilla puolestaan repäisi alussa hyvät pohjat ja piti pintansa Juuson hyökkäyksistä huolimatta. Kolmantena startannut Ari Vihavainen oli kärkipään kuskeista ensimmäinen keskeyttäjä. N-ryhmässä Jouko Puhakka jätti pelikentän auki nuoremmilleen ja voitosta jäivät kamppailemaan lähinnä Juha Salo ja Jukka Ketomäki. Annu Hotanen ja Heikki Westerlund ajoivat nyt saman tiimin väreissä. Tässä kolmospätkällä Westerlundilla on tiukka tilanne. Samassa paikassa omia kuvioita vetelee seuraavaksi Tapani Hulkkonen. Seuraavaksi Antti Matikainen Astralla vetelee pohjia. Nimittäin ojan pohjia. Kuten SM-ralleissa tapana on, samoja pätkiä ajetaan usein kahteen kertaan. Tässä ollaan lastusten kulman kertaalleen ajettavalla erikoiskokeella, jossa Juuso Pykälistö lennättää Corollansa kilpailun kakkoseksi. Paasti piiskasi pösön voittoon, katkaisten Juuson voittoputken. Pekka Turunen aloitti pikkuännässä toisiksi nopeimmalla vauhdilla, mutta puu käveli vastaan väärällä linjalla. Hurjan näköinen tilanne kuitenkin päättyi hellittelyyn. Hei,
Ja näin hiltua sitten matka kaikki tappasi Mannerjärvellä ja Markku Lehtosella, mutta onnekkaasti he selviävät jatkoon. Sen sijaan Olavi Mainiolla, jolla kartturina istuu tällä kertaa Ilkka Ruusunen, on hieman vaikeuksia tottua Suzukiin Skodan jälkeen. Ja ulkomaalaistakin väriä tähän kilpailuun saatiin, nimittäin tässä alkoi 400-kutioisten luokassa ajaa ranskalainen Jean Philippe Capelli yhdessä Pierre kanssa. Ja näyttää hieman tyyliä, kuinka sukelletaan tuo Ranskan maa. Onnekkaasti siitä kuitenkin pikkuinen peukeutti saadaan takaisin jatkoon. Kevyet autot on helppo nostaa takaisin tielle. Ja vaarallisia tilanteita nähdään näissä nostohommissa, kun sieltä takaa tuli ja saattaa tulla yllättävänkin nopeasti. Pohjanmaan alueralliin Kurikassa osallistui vain runsaat 120 autokuntaa, vaikka nykyisin saisi ottaa 220 autokuntaa. Jostain syystä aluerallit eivät kerää täysiä starttilistoja. Ykkösenä matkaan lähteneet Hannu ja Timo Mäkiikola hallitsivat kilpailua. Takana käytiin kovaa kisaa. Kimmo Korpela tulee ylikovaa tähän kolmospätkän peltomutkaan ja selättää Audin huolella. Ari Nukala piiskaa tässä Toyotalla ohi. Jo heti pätkän ekassa mutkassa kaatalla Marko Tammi yrittää ottaa menetettyjä sekuntia kiinni liian innokkaasti. Kari Kamilan voittohaaveet kärsivät tässä kolauksen, kun Eskortin perä karkkaa edelleen. Timo Vierunketo pysäyttää starretin hetkeksi kansan ihmeteltäväksi. Ja tässä Matti Aitola pysäyttää Corollan tappisladilla. Kai Kannonlahti saa auton juuri pysähtymään pienelle tienpistolle. Vesa Pekkanen menettää Opelin hallinnan ja kadetti putoaa ojaan. Jyrki Korpi on paikan toinen kaataja. Ja sitten Mika Hirvikangas pistää Toni Kustasen Eskortin uuteen uskoon. Homma kuitenkin jatkuu tästä eteenpäin. Valitettavasti vain in-car-kamera ei heillä ollut tässä käytössä, mutta onneksi saimme paikan sitten toiselta kuljettajalta käyttöön. Matti Aholalta on mopo karata käsistä. Ja sitten pölyn seassa pari volttia pyörinyt Petri Hartwigin ohjaama Volvo. Ja näin on aika hypätä sitten Janne Nevanpään ja Jukka Eteläniemen tapahtumarikkaaseen kyytiin. Tässä tullaan kolmospätkän takapiikkiristeykseen, josta otetaan uutta vauhtia, kuten moni muukin teki. Sitten apinan raivolla peltosuoran päässä olevaan vasuriin.
Tällä lähtönumerolla Pellolla on jo varoitusmerkkeinä pari auton hylsyä ja kartturi varoittaa kuskia. Pätkän maalimutkat ovat tosi kinkkisiä. Jopa nolla-autolle ne tuottivat ylitse pääsemättömiä vaikeuksia. Harmittavasti maaliliput häämöttävät vain parikymmentä metrin päässä. Kilpailun voittoon ajaneet Mäkiikolat antoivat myös tässä paikassa tasoitusta, mutta onnistuivat pitämään 9 sekunnin johtoaseman ennen hyvin ajanutta Timo Mäenpäätä, joka taisteli Hondalla hienosti kakkoseksi. Eikä ota Arto Tammi uskoaksensa, että liiallinen kiiruhtaminen kostautuu. Alussa hyviä aikoja naputellut Kari Kamila erehtyi tällä pätkällä kahdesti. Siellä käydään hakemassa vauhtia oikein olan takaa. F-Cupissa hyviä suorituksiaan väläytellyt Pentti Kolppanen on maalimutkien ensimmäinen kaataja. Sitten alkoikin melkoinen kaatorumba. Kerta vielä kiellon päälle ja näin on seuraava kaataja sitten Jarmo Kiviniemi. Suurin osa kaadoista tapahtui juuri sillä tavalla, että painettiin kerta vielä kaasua eikä uskottu, että mutka on niin jyrkkä kuin miltä se sitten lopussa näytti. Tässä onnistuu pelastautumaan vielä 67 numerolla matkaa lähtenyt Sami Kautto. Mutta kolmen pätkän aikana ei tällaisiin tasoituksiin ole kuitenkaan varaa. Ja näin menee sitten kadetti lähestulkoon katollensa. Paperit kyytiin ja menoksi. Ja jälleen se kohtalokas kaasun painallus siinä. Sami Pakkala selätti korollaan vauhdikkaasti. Veijo Järvi saa juuri oikaistua Pellon puolelle kärsien kuitenkin alustarikkoa. Jari Ollikainen halusi säilyttää lähtönumeronaan 99 eikä parantaa sitä 6-putoseksi ja oikaisee Pellolle. Perään startannut Sami Koskelakin saa pidettyä eskortin pyörillään. Ja jälleen on Matti Aholalla vaikeuksia pitää ladakurssissa. Eikä sieltä kunnolla saatu Aholaa matkaan, kun jo Teemu Koivunen tulee seuraavana ja parkkeeraa ladansa pitkäksi aikaa tuohon ojan pohjalle.
Jo edellisessä kuvauspaikassa eskortin kaatunut Mika Hirvikangas ei näe rikkoontuneen tullasin läpi kunnolla ja mutka tulee niin sanotusti silmille. Ja tässä kylkiparkkeerausta esittää Tommi Ilvola. Tuossakin tilanteessa olisi kannattanut vain laskea jalka pois jarrulta ja antaa mennä suoraan tuonne pellolle, olisi päässyt paljon vähemmillä vaurioilla. Ja tässä yritetään saada sitten Hannu Koskilammea jatkamaan matkaa, ja kyllähän tuo sitten aikaisen pitkän tuuppaamisen jälkeen lopulta onnistuu, mutta nostajat kylästyivät aina nostohommiin hieman liian aikaisin. Ja tässä Incar kyytiä meille esittänyt Janne Nevanpää, jolla oli taas ohjelmaa. Tässä tullaan vielä tuohon paikkaan sitten reittien myöten, eli tästä alkaa sitten pitkä suora tuon seuraavaan mutkaan. Ja tässäkin mutkassa nähtiin noin kymmenkunta poistumista, mutta kaikki niin lieviä, että pääsivät jatkoon. Pitkän suoran päässä on mutka, kuten aina. Tämä mutka vain sattuu olemaan tosi tiukka. Jarmo Poola, joka tulee paikkaan varoituksesta huolimatta hieman varomattomasti, saa tuta nostamassa olevilta yleisöltä, mutta järjestys muuttuu taas entiseksi, eli Nevanpää ajaa minuutti aiemmin lähteneen Poolan perässä maaliin, ja me lopettelemme Pohjanmaan rallikuviot tähän Incar-kuvaan. Tämänkertaista crashia hän on kerätty lähestulkoon vuosi. Aloitimme heti vuoden alussa talvikilpailuilla ja sieltä keräsimme sitten talvikoosteen kisasalaatin ja tässä vuorosten nauhan loppupuolelle tämä kesäkauden kisasalaattikooste, jonka on koottu osittain teidän katsojien lähettämistä kuvamateriaaleista sekä meidän omien kuvaajien kuvamateriaalista paikoista, jossa emme kuitenkaan ole olleet varsinaista kilpailunauhaa tekemässä.
Yeah.
Mati jäi pohjista ainoastaan 2,33 sekuntia. Se vaan tuli silmi. Vähän tuli silmille. Ei oo ketään paikalla.